maailmasta mä ajattelen, että pitää pysähtyä sen äärelle, että mitä mä tarkoitan tällä hetkellä sillä maailmalla nyt kun mä kirjoitan tai luen tai toimin tekstin tai tarinoiden parissa. Onko se jotain sellaista sisäistä, mun sisäisen maailman hahmottamista? Onko se jotain, mikä tapahtuu kahdenvälisesti, yhteisöllisesti jossain pienessä mittakaavassa mun ympärillä? Vai onko se kenties joku planetaarinen universumi, mistä mä puhun? Me ei usein ehkä edes tajuta, kuinka me liikutaan näiden kaikkien välillä jatkuvasti. Ja joku sellainen, mikä voi olla sisäistä, voi muuttua tosi suureksi. Voi esimerkiksi kirjoittaa itselleen ja tulla vahingossa perustaneeksi median tai julkaiseeksi kirjan tai keskustella ystävän kanssa ja siitä voi tulla podcastit. Mutta se pitää olla itselle selvä, että minkä mittakaavan maailmasta mä niin kuin lähden liikkeelle ja se voisi siitä aueta tai supistua johonkin suuntaan. Sitten toisena, kun mä ajattelen tätä muutosta, niin mä ajattelen myös sitä, että täytyy niin kuin olla tietoinen, jos puhutaan kirjallisuudesta, kirjoittamisesta, lukemisesta, tekstin äärellä olemisesta, että mitä mä oon tässä tekemässä. Kun mä aina niin kuin pysähdyn sen äärelle, että okei, että onko tässä kyse mun sisäisestä prosessista, teenkö mä nyt yhdessä jotain ystävän tai yhteisön kanssa, vai yritänkö mä jollain tavalla syleillä tai tavoittaa koko maailmaa tekstissä, tai onko teksti, jota mä luen, tarkoitettu mun sisäiseen työskentelyyn, vai onko kyse jostain suuremmasta, niin samalla mä ajattelen, että mun täytyy myös niin kuin ymmärtää kirjallisuus jotenkin laajempana kuin miten me ehkä sitä halutaan tällä hetkellä ymmärtää. Mutta sitten se voi olla myös jotain sellaista, mitä me ei ehkä perinteisesti mielletä kirjallisuudeksi, jota mä haluan aina muistuttaa, että esimerkiksi meillä on paljon sellaisia kulttuureita, missä yhdessä oleminen, tanssiminen, laulaminen, tarinoiden kerronta suullisesti on sitä kirjallisuutta, mitä on saatavilla ja on tarjolla. Noi on tuollaisia jemenijuutalaisia naisia, jotka tanssii ja laulaa ja kertoo meidän oman kulttuurin tarinaa. Ja nämä kaikki on yhdessä niin kuin kirjallisuutta. Ja nämä ei mikään sulje toisiaan pois, vaan olennaista silloin, kun haluaa tekstillä tai kirjallisuudella, tarinoilla muuttaa maailmaa, on löytää oikeanlainen kombinaatio siitä, että mikä se muutoksen mittaluokka on, mikä se maailma, missä operoidaan on, ja sitten mikä formaatti siihen sopii. Ja sitten kun ne palaset loksahtaa kohdalleen, niin sitten se resonoi, se on tasapainossa, ihmiset pystyy ottamaan sitä vastaan ehkä jollain tavalla. Ja sitten viimeisenä mä jätän teille tämmöisen ajatuksen siitä, minkä mä oon havainnut tässä jotenkin viime aikoina, kun mä oon lukenut paljon sekaisin tekstejä, koska silloin kun on kirjailija, samaan aikaan toimittaa ja samaan aikaan opettaa muita ja yrittää tehdä tutkimusta, niin joutuu koko ajan niin kuin sompaamaan erilaisten tekstilajien väleissä. Ja mä oon huomannut, että joskus kun lukee tieteellistä tekstiä, tässä on Astrid Joutsenon loistava väitöskirja, niin se, jos sitä vaikka lukee ääneen itselleen, niin se on kauneinta runoutta, mitä te voitte ikinä löytää. Siis ihan mieletön. Tossakin on kaikki merenneitoja ja muuta tuossa väitöskirjassa. Ja joskus taas kaunokirjallisuus voi tarjota tietoa sellaisella tavalla, mitä ikinä ei niin kuin tieto- tai tieteellisestä kirjallisuudesta pystyisi omaksumaan. Ja sitten on tietysti myös journalismi, joka tietysti sen täytyy olla enemmän kytkeytynyt tai tietyllä tavalla kytkeytynyt hetkeen ja totuuteen. Mutta lukekaapa joskus jotain artikkeleja, uutisia, lyhyitä uutisiakin ääneen itsellenne. Niistä saattaa löytyä tosi kauniita lauseita, jotka voi keskusteluissa muiden kanssa resonoida tosi kauas. Eli kaikki nämä palaset ja mittasuhteet, kun osuu kohdalleen, niin syntyy kaunista kirjallisuutta, mitä ihmeellisimmissä formaateissa ja yllättävimmissä yhteyksissä. Kiitos.